No niin, oikein hyvää huomenta. Tässä on Tomi Lindholm Yrjölä Hubitista. Kiva, kun pääsit mukaan tähän meidän webinaariin tänään aamulla. Meillä on puoli tuntia aikaa, joten mennään suoraan aiheeseen. Tänään puhutaan vähän tästä just, miten johdetaan myyntiä COVID-aikakaudella. Ja käytetään pikkasen aikaa tuossa alkuun vähän taustotukseen, mutta pyritään menemään suoraan sitten itse aiheeseen tuossa melko pian. Hubit on perustettu vuonna 2018. Me ollaan tosiaan HubSpot-kumppani Suomessa. Meitä on aika monta. Me pidämme itseämme aitona sellaisena. Meillä on pitkä tausta meidän tiimillä. Ollaan vuodesta 2012 parhaimmillaan työskennelty HubSpotin parissa ja tehty yhtä jos toista. Tänä päivänä keskitymme erityisesti tuonne CRM-puolelle, mikä on tuolla HubSpotin palveluiden keskiössä, ja tosiaan autetaan ennen kaikkea markkinointia ja myyntiä heidän yhteispelissään ja luomaan sitten prosesseja, jotka toimivat myynnissä tänä päivänä digitaalisessa ympäristössä. Nyt eilen aamulla viimeksi luin uutisia maailmalta, ja Kiinassa tosiaan oli, kuten saatoit huomata, niin oli tämmöinen uusi viruksen esiintulo suurehkossa kaupungissa, ja siellä kävi niin kuin voi hyvinkin käydä tulevaisuudessa, eli vaikka osa porukoista oli päässyt jo sinne työpaikalle tekemään töitä, niin sitten nopeasti valtiovallan taholta pyydettiin palaamaan kotiin, ja monessa yrityksessä sitten siellä jatketaan etätöitä, kunnes toisin sanotaan. Ja tämä on ehkä sitä niin kuin meikäläisen ajatusta siitä, että mikä se uusi normaali on. Meidän pitää kyetä myynnin johdossa ymmärtämään, että vaikka me päästäisiin nyt syksyllä sitten tekemään yhteistyötä ihan kasvotusten ja johtamaan esimerkiksi myyntitiimiä siellä paikan päällä, niin tulevaisuudessa pitää varautua siihen, että meillä on sellainen ikään kuin prosessi olemassa, millä me voidaan varmistaa, että ollaan me sitten kasvotusten tai ollaan me etänä siellä kotona, niin meillä on työkalut, prosessit ja kaikki tavoitteet ja KPIt ja tällaiset on suunniteltu niin, että ne toimii myös erinomaisesti molemmissa tilanteissa. Eli jos me valmistaudutaan digitaaliseen paluuseen ikään kuin tässä tulevaisuudessa, niin meillä pitää olla organisaationa kyky myös toimia puhtaasti digitaalisessa ympäristössä. Puhutaan me oikeastaan sitten myynnistä tai markkinoinnista, mutta että se meidän niin kuin prosessiajattelu ottaa molemmat todellisuudet huomioon on hyvin, hyvin tärkeää. Mutta mennään siihen myyntiin ja kohta syöksytään sitten ihan tuonne CRM-maailmaan, eli tulen käyttämään tässä tänään HubSpot CRM:ää ja siitä niin kutsuttua Enterprise-versiota, eli vähän ehkä monipuolisempia työkaluja sitten esimerkkinä tänään siihen nähden, kun esimerkiksi viime webinaarissa, ne jotka teistä olivat siinä paikalla, niin tänään sukelletaan vähän sitten syvempään. Mutta jotta myynti etänä onnistuu, niin mitä se meiltä vaatii? Niin yksi on tietysti se, että jos me ollaan etänä, niin on ihan selvää, että meillä pitää olla entistä selkeämpi ja sama suunta koko tiimillä. Koko tiimi pitää ottaa samat askeleet, ja sitten mitä tulee erityisesti vaikka asiakasdialogeihin, niin mehän ei esimiehinä nähdä sitten tai kuulla, että mistä siellä keskustellaan, eli pitää olla kyky joko esimerkiksi äänittää puheluita tai sitten kuitenkin kirjata ne keskustelut, ei niinkään sinne muistivihkoon, vaan sitten sinne yhteiseen jaettuun databaseen tai tällaiseen CRM-ohjelmaan. Eli nimenomaan etätyöskentelyssä ja myynnin etäjohtamisessa sen tiedon kerääminen ja sen koostaminen ja se, että se on läpinäkyvää, niin se on tärkeää. Ja toki sitten tuossa puolituntisen loppupuolella katsotaan vielä sitten, että miten sitten mitataan näitä aktiviteetteja. Jos myyjä toimii kotoa käsin, niin kuinka me tiedetään sitten esimiehenä, että siellä on oikeasti tehty töitä ja puheluita on tehty ja on otettu yhteydenottoja asiakkaisiin, jne. Nyt mä en vitsi tänään hirveän tarkkaan kuvailla niin sanottua myynnin prosessia, se riippuu ihan yrityksestä ja toimialasta, toki mielellään keskustelen teidän kanssa tai kanssasi, jos vaan se on ajankohtaista. Käydään läpi ihan nopsaan tuommoinen perusprosessi, minkä luulisi myyntiorganisaation käyvän läpi. Nythän se lähtee toki siitä, että esimerkiksi jos olet niin onnellisessa asemassa, että markkinointi generoi liidejä teille, niin sitten voidaan puhua inbound liidistä.
se tuotetaan markkinoinnin toimesta luultavasti esimerkiksi verkon kautta. Toinen mahdollisuus on toki sitten ihan perinteinen, eli myyjätiimi tai myyjä itse vähän kartoittaa markkinaa, katsoo, että minne suuntaan lähtisi niin sanotusti metsästämään ja homma lähtee siitä käyntiin. Hypätään aamun kunniaksi siis vähän tuonne CRM-alustaan ja nyt tällainen skenaario tässä hyvänä esimerkkinä voi myyjä saada tänä päivänä vaikka notifikaation sinne kotitoimistolle, että siellä on prospektivierailuja ollut vaikkapa verkkosivuilla. Aloitetaan HubSpotin prospektointityökalusta. Tässä näkyy esimerkkejä yrityksistä, jotka ovat pyörineet tuolla meidän verkkosivuympäristössä viime aikoina ja nyt sitten myyjänä voisin ajatella näin esimerkiksi, että mä merkkaisin täältä minulle tärkeät yritykset, tuosta nyt laitan ihan lonkalta noin ja merkkaan ne itselleni suosikeiksi. Ja voin tosiaan tuolta lisätä sitten notifikaatioita esimerkiksi itselleni, että kun nämä yritykset tulee pyörimään siellä verkkosivuilla, eli potentiaalista kiinnostusta osoittavat meidän palveluille, niin minä voin saada siitä sitten myyjänä viestiä suoraan kännykkään tai sitten tuonne sähköpostiin esimerkiksi. Prospektoinnin nimissä prosessi, jonka me ollaan määritetty meidän yrityksessä, on se, että meidän pitää lisätä kyseinen yritys meidän alustaan ensin, mikäli se ei ole siellä, ja sitten meikäläinen katsoo, että ketkä voisi olla siellä kyseisessä yrityksessä ne keskeiset päättäjät tai vaikuttajat, joihin minun pitää olla yhteydessä, jotta mä voin käynnistää sen myynnin prosessin. Nyt tehdään niin, että mä otan tästä vaikka tällaisen vähän, sanotaanko yrityksen, joka ei välttämättä ole meidän ihan ydinaluetta, mutta General Electricin, niin kuin näet, niin tuosta klikkaamalla äsken, niin mä oon käytännössä lisännyt tämän kyseisen yrityksen meidän CRM:ään. Eli varsin nopea toimenpide. Se, mitä alusta tekee tässä vaiheessa on, se yrittää löytää siitä mahdollisimman paljon tietoa verkosta, mitä siellä on saatavilla, ja niin kuin näette, niin tämä kuuluu ehkä tähän tämmöiseen niin kuin tämän päivän CRM:n ominaisuuksiin, eli mitä vähemmän täytettävää itse myyjällä on, niin sen tyytyväisempiä he useimmiten ovat siihen CRM:ään. Ja nythän tietysti prospektoinnin näkökulmasta tärkeintä on seuraavaksi löytää tuolta kontakti. Eli jos meillä ei ole kontakteja vielä yrityksen ympärillä täällä meidän alustassa, niin meidän pitää heitä löytää. Nyt se käynnistyisi normaalissa prosessissa näin, että mä menisin tuonne Googleen tuosta katsomaan ja tuolta katsoisin ensin verkkosivut. Jälleen kerran tätä olisi sitä prosessia, mistä ollaan sovittu yhdessä tiimin kanssa, ja verkkosivuilta sitten kävisin etsimässä. GE on vähän eri esimerkki, mutta jos on kyse vaikka suomalaista PK, keskisuuresta tai suuresta yrityksestä, niin usein ne päättäjät löytyy sieltä aika helposti. Täältä verkkosivulta tai sitten LinkedInistä kävisin poimassa sieltä porukoita ja sitten menisin takaisin tuonne meidän HubSpottiin ja lisäisin täältä sitten niitä henkilöitä. Nyt mä en aio tänne luoda General Electricin alle nyt välttämättä ketään tänään, mutta mä teen tällaisen esimerkkikontaktin meille ja mä laitan tähän vaikka, että tomi@ge.fi, tämmöistä tuskin on olemassa. Meidän prosessissa me ollaan määritetty, että mitä kenttiä minun pitää myyjänä täyttää tänne, jotta mä saan lisättyä tämän kyseisen kontaktin meidän CRM:ään. Sehän on hyvin tärkeää, että meillä on siinäkin yhtenäinen prosessi ja vaaditaan myyjältä pikkasen huomiota siihen, että hän tosiaan niin kuin tekee sen taustatyön ennen kuin lisäilee pelkästään esimerkiksi vain e-mailin sinne CRM:ään. Näin. Ja testaaja titteli ja yrityksen nimi oli ge.fi. Ja sitten mikäli löytyy verkosta, niin voisin lisätä tuohon puhelinnumeron. Se ei ole pakollista. Lifecycle stage tarkoittaa sitä elinkaaritilaa, että missä vaiheessa hän menee suhteessa meidän palveluihin. Onko hän markkinointikvalifioitu liidi, eli hänelle pitäisi vielä vähän markkinoida, tai voidaanko suoraan mennä myyntiin, koska mä edustan tässä demossa myyntiä, niin mä klikkaan tuosta Sales Qualified Lead. Ja GDPR-tieto, tärkeää lisätä tänne samalla, kyseessä on prospektista, ja näin mä olen täyttänyt sitten ne olennaiset tiedot, mitkä liittyy
liittyy tähän kontaktiin. Ja nyt niin kuin näette, niin mä olen oikeastaan tässä nyt mennyt tämän kyseisen GE:n Tomi Lindholm Yrjölän korttiin, ja tuossa heti ensiksi rikastan tämän tiedon täällä, eli tämäkin on meidän prosessia. Mä oon luonut tämän kontaktin niin jossain vaiheessa, joko siinä luontivaiheessa tai sitten myöhemmässä vaiheessa, niin tehtäväni on palata sitten tarkistamaan, että nämä tiedot, mitkä meillä on täällä tästä kyseisestä henkilöstä, ovat niin sanotusti kohdallaan. Kuten ehkä huomaat, niin täällä on tämmöinen buying role, ja tämä liittyy HubSpotin tämmöiseen ABM-lähestymiseen, eli tässä näkyy, että mä voisin sanoa esimerkiksi kyseisen henkilön LinkedIn-profiilin perusteella, että tämä on selkeästi budget holder, on budjetti hallussa ja varmasti päättäjä ja voi olla jopa myös sitten loppukäyttäjä. Nämähän auttaa meitä, kaikki tämmöiset tietokentät, mitkä minä lisään tänne myyjänä, niin myös markkinointi pystyy hyödyntämään näitä myöhemmin, eli voi esimerkiksi ottaa sitten esille tuossa syksyn korvilla vaikkapa listan henkilöistä, jotka ovat myynnin määritysten mukaan budjettivastuullisia, ja heille voidaan tehdä vaikka markkinoinnin toimesta sitten X-tyyppinen kampanja. Ja lisätään tuonne vielä Espoo, ja tosiaan nyt puhelinnumeroa mä en vielä laita sinne, ja lead status tarkoittanee tässä kohtaan, että minä olen ottanut tämän kyseisen prospektin haltuun, eli tämä on viesti muulle tiimille ja meikäläisen esimiehelle esimerkiksi sitten, että mä oon napannut tämmöisen henkilön kiinni, määrittänyt hänet kvalifioinnin jälkeen myynnin kvalifioitu tai myyntikelpoiseksi, ja sitten in progress tarkoittaa tässä kohtaa meidän CRM:ssä sitä, että mä oon käynnistämässä hänen osaltaan niin myynnin toimenpiteitä. Ja sitten vaan ei muuta kuin tallentamaan tuo tieto. Okei, eli nyt siis äsken ollaan nopeasti lisätty kontaktialustaan. Mä oon myyjänä käynyt vähän rikastamassa tietoani siitä, niin kävin katsomassa LinkedIn-sivuilla ja sitten kyseisen yrityksen verkkosivuilla, kenestä on kysymys ja niin poispäin. Mä oon valmis nyt yhteydenottoon, eli siirrytään myynnin funnelissa eteenpäin meidän myyntitiimin prosessin mukaisesti. Eli nyt mä tiedän esimerkiksi, että muut myyjät siellä kotosalla tällä hetkellä tekee ihan samoja asioita tuossa vaiheessa, ja he tietävät nyt, kun mä siirryn seuraavaan vaiheeseen, että myös tämä käytäntö on yhtenäinen. Hyvä myynnin prosessi tarkoittaa sitä, että kontaktointi tapahtuu myös johdonmukaisesti henkilöstä riippumatta, tai ainakin, että X-asiat aina toteutuu, mikä on hyvin, hyvin tärkeää. Nyt HubSpotissa esimerkkinä, niin täällä, laitetaan tuosta vähän isommalle tuo ruutu, niin voidaan hyödyntää niin kutsuttuja sekvenssejä, eli askelmia, jotta me saadaan vaikkapa prospekti kiinni halutulla tavalla. Ja siihen me käytetään sekvenssejä, ja ne käynnistetään HubSpotissa täältä ihan sähköpostista esimerkiksi. Mä menen tuonne kyseisen henkilön sähköpostiin, ja niin kuin näette, niin mulla on tässä integraatio Gmailiin, se voi olla integraatio myös Outlookiin, ja mä valitsen sieltä prospektoinnin sekvenssin, minkä mä oon luonut tätä webinaaria varten esimerkkinä. Näin. Mistä tässä on oikein kysymys? Tästä on kysymys. Eli kun näette, tässä vasemmalla näkyy nämä askelmat, joita me ollaan määritetty tähän kyseiseen sekvenssiin. Se alkaa sähköpostilla. Mikäli kyseinen henkilö ei vastaa sähköpostiin, niin huomenna sitten meikäläinen saa siitä pienen to-do'n, ja sitten se menee eteenpäin, siitä tulee seuraavana päivänä soitto, muistutus, ja mikäli siihenkään ei vielä tapahdu, tai hän ei vastaa soittoihin, niin mä merkitsen sen sinne CRM:ään, niin sitten multa lähtee vielä tuommoinen toinen sähköposti tuolla vähän myöhemmässä vaiheessa. Nämä näyttää tältä, niin kuin näkyy, niin tämä on täyttänyt automaattisesti tänne jo meikäläisen nimen, ja tähän kyseiseen sekvenssiin, niin tämä ensimmäinen sähköposti, niin tähän on lisätty vähän linkkejä, mitä kyseinen henkilö voi sitten halutessaan klikkailla, ja sitten tuossa näkyy, että täällä on tämmöisiä automaatiokenttiä sitten, mitä voidaan myös hyödyntää tässä kyseisessä toimenpiteessä, eli tämä täyttää sitten sen tiedon perusteella, minkä mä oon myyjänä sinne toimittanut, niin esimerkiksi lisää sitten siihen mailiin tuon kyseisen henkilön vertikaali. Näin tämä menee eteenpäin.
tosiaan mikäli kyseinen henkilö ei vastaa tähän mailiin, niin sitten mulle tulee tuosta sitten viesti siitä päivän päästä siitä, ja viesti on se, että laita viestiä LinkedInissä, ja laita sitä kautta viesti menemään herralle ja katso, jos hän siihen reagoi. Jos ei siihenkään reagoi, niin tämä sekvenssi jatkuu ja sitten tulee tämmöinen soittomuistutus sit päivä sen jälkeen. Ja jos sekään ei johda mihinkään, niin sitten lähtee toinen maili. Ja niin kuin tässä lukeekin, yritin tavoittaa sinua puhelimitse ja lisää, jätitkö viestin jne. Tässä räätälöisin sen sitten niin, että mä kirjaisin tähän ja jätin sinulle viestin aiheesta X. Eli sekvensseissä tärkeä huomio on se, että nämä ei ole markkinoinnin sähköposteja, nämä täysin räätälöidään. Juuri niin paljon kuin myyjä haluaa, niin räätälöidään sille kyseiselle vastaanottajalle. Ja tarkoitus on luoda tämmöistä relevanttia personoitua viestintää tai välttää semmoista spämmäämistä. Näin sekvenssien avulla me saan aika paljon tehokkuutta, koska mä pystyn esimerkiksi luomaan tämmöisiä sekvenssejä, mä pystyn ottaa haltuun käytännössä päivän aikana muutaman tunnin työllä, niin seuraavaksi puoleksi vuodeksi vaikkapa 20 henkilöä. Ja jos me ajatellaan, että tänä päivänä myynnissä tarvitaan niin sanotusti vaikka 5 touchpointtia vähintään, että saadaan henkilö kiinni. Se vaatii sitä, että me ei voida niin kuin myyjänä muistaa ihan kaikkea. Tämä on hyvä tapa myös ikään kuin ulkoistaa sitä myyntiä siinä mielessä, että me voidaan johdonmukaisesti ottaa haltuun vaikkapa tämä kyseinen henkilö puolen vuoden aikana, ja mun ei tarvitse aina muistella sitten myyntimiehenä, että onko mä nyt muistanut lähettää mailia tai soittaa tai niin poispäin, vaan siellä rullaa taustalla tälle henkilölle personoitu ohjelma. Tämä on se perusidea, miten myynnin esimiehinä määrittää, että se myyjä tosiaan noudattaa X askelmia, kun hän kontaktoi jotain hänelle tärkeää prospektia. Nyt sitten, mitä jos hän saa sen kyseisen henkilön kiinni? Mitäs sitten? Onko sekin keskustelu ihan vapaata vai eikö? Ei ole. Mutta okei, sitten tärkeä huomio, jos me ajatellaan nyt siitä prosessia, missä haluamme, että meidän esimiehemme pystyy seuraamaan meidän aktiviteetteja. Nythän hyvässä CRM:ssä on olemassa hyvät työkalut, millä voi seurata esimerkiksi myyntitiimin aktiviteettitasoa, mitä he tekevät ja kuinka paljon on kokouksia buukattu ja diilejä luotu pipelinea ja niin poispäin. Eli nämä työkalut löytyy tänä päivänä, ja tämä edesauttaa erinomaisesti toki sitten nimenomaan tämmöistä etämyynnin johtamista. Ja nyt tuon äskeisen perusteella, mistä puhuttiin, eli että mä olin lähestynyt tätä kyseistä henkilöä sekvenssissä, niin kaikki nämä sekvenssin toimenpiteet kirjautuisi automaattisesti tänne alustaan, mutta esimerkiksi mä voisin tästä vielä laittaa, että okei, mä oon tänään yrittänyt soittaa, ja se mitä mä nyt teen on, mä kirjaan tänne, että yritin soittaa, en saanut kiinni, ja nyt tämähän ei ole mikään niin kuin tärkeä tieto, mutta kyllä se voi olla esimiehelle ihan hyvä tieto tällaisessa etätodellisuudessa. Ketä on yritetty ottaa kiinni ja mikä oli tämän puhelun tyyppi, ja tässä kohtaa me tarvitaan sitä, että oliko se tämmöinen niin kuin ensimmäinen yhteydenotto. Ja nyt kun mä teen näin, niin käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että niin kuin näkyy ensinnäkin tämä tieto siitä soitosta on jäänyt tänne kyseisen henkilön timelineen tänne keskelle, mutta ennen kaikkea sitten raportoinnin osalta, niin siellä tullaan näkemään sitten tiimin kohdalla ja meikäläisen kohdalla, että siellä on tehty soitto, ja esimerkiksi jos mitataan myyntitiimin tai myyjän soittoja per viikko, niin silloin mä olisin juuri ottanut yhden askeleen kohti sitä omaa tavoitettani. Yes. Jos mä saan henkilön kiinni, leikitäänpä, että mä haluan hänelle soittaa, niin mä voin myös tehdä sen näin. Eli mä voin soittaa alustasta, jolloin silloin se soitto kirjautuu automaattisesti, mutta myös mä voin äänittää sen puhelun tänne CRM:ään. Toki mä kysyisin silloin kohteelta ensin, että sopiiko, jos tämä äänitetään tämä puhelu, niin mä saan tarkemmat muistiinpanot esimerkiksi asioista X, Y ja Z. Sen voi äänittää tai sitten sen voi edelleenkin tosiaan tänne kirjata. Molempi hyvä, vähän riippuu toimialasta ja yrityksen tavasta toimia. Jälleen etätyöskentelyn kannalta niin olennaista on se, että jos on tärkeitä puheluita vaikkapa Exälle tai lakimiehelle, niin silloin ehkä se äänittäminen on ihan
hyvä ajatus. Mistä sitten, miten se kirjataan se kyseinen puhelu? No sen voi toki laittaa tänne ihan niin sanotusti notesiin, eli tänne laitetaan se, mistä puhuttiin, jne, ja mä voin linkata vielä tuosta vaikka kollegan, laitetaan tuosta Antille viestin noin, kun mä laitan noin, niin nyt mä oon kirjannut esimerkiksi keskustelun, nyt mä oon esimerkiksi käynyt vaikkapa jonkun asiakkaan kanssa tänne meidän CRM:ään, ja mä oon linkannut sinne myös Antin. Antti pystyy kommentoimaan tätä saman tien, ja hän on saanut äsken, ihan just sai äsken siitä mailin sitten vielä, että hän näkee, että tämmöinen keskustelu on käynnissä, ja mä oon ottanut hänet siihen mukaan. Mutta toinen juttu, mikä on ikään kuin vielä strukturoidumpaa tällaisen yhteydenottotilanteen kohdalla, ja me puhutaan oikeastaan siitä kvalifioinnin prosessissa, että miten me autetaan asiakasta eteenpäin ja yritetään saada lisää tietoa siitä, että mitkä hänen haasteensa oikeasti ovat, missä suhteessa meidän palveluihin hän menee ja miten voidaan ohjata häntä eteenpäin kenties kohti kauppaa, niin voidaan esimerkiksi käyttää tämmöisiä playbookeja täällä HubSpotissa. Mä näytän tästä esimerkin. Mä otan tuosta tuommoisen kartoituksen. Ja tässä näkyy nyt sitten tämän tyyppinen Hubitin kartoitus 1, ja siinä on tavoitteet, jotka mä oon tuossa kirjannut meidän myyntitiemille. Luo yhteinen ymmärrys ja riko jää. Käytännössä vähän aloita keskustelu vapaammin. Ja pyri ymmärtämään asiakkaan kattotason haasteita, tavoitteita ja ongelmia. Ja mieti sitä, että onko yhteistä tahtotilaa sopia jatkopalaveri, missä voidaan sitten katsoa asiaa vähän tarkemmin läpi myöhemmin. Ja täällä on X asioita sitten, mitkä minun tehtävänä on selvittää tässä vaiheessa meidän myyntiprosessia. Ja se, miten nyt tämä etäjohtaminen jälleen tähän liittyy, on se toki, että näin varmistetaan sitten se, että se keskustelu, jonka meidän myyjät käy läpi tässä vaiheessa prosessia, niin on ainakin suurimmilta osin johdonmukainen ja yhtenäinen. Ja mitä tulee markkinointiin, niin huomioikaa se nyt, että jos mä esimerkiksi laitan täältä, klikkaan tämmöisiä valmiita vastauksia ja vielä kirjaan tänne näin ja siirryn eteenpäin ja kysyn, että minkälainen teidän yrityksen rakenne on, miten myynti on järjestetty ja mä kirjaisin sen tuonne noin ja kysyisin vielä, että mikä sun rooli tässä on ja tohon noin, niin tämä kaikki tieto on heti koko myyntitiimin ja esimiehen käytettävissä ja myös markkinoinnin käytettävissä. Eli jälleen kerran se markkinointi pystyy sitten vaikkapa kesää kohden katsomaan, että hei, miten monen markkinointijohtajan kanssa me ollaan juteltu, joilla on haasteita CRM-käyttöönottojen kanssa. Pitäisikö meidän tehdä heille kamppis? Toihan kuulostaa hyvältä. Meillä on se tieto siellä, koska se myynti on auttanut meitä keräämään sitä dataa ihan keskusteluiden avulla. Eli tämähän tuo nyt ihan loogisesti niin merkittävää lisäarvoa sitten koko yritykselle tämmöinen juttu. Nyt mä loggaan tuon puhelun tuosta ja niin kuin näette, kohta otetaan tuolta vähän aktiviteetteja auki, niin se äskeinen niin kutsuttu playbook HubSpotissa, eli tämmöinen runkokeskusteluille meidän myynnin prosessin tässä vaiheessa, niin se on kirjaantunut tänne kyseisen henkilön aktiviteettikorttiin, ja se on kaikkien saatavilla ja nähtävissä, jolloin on oikeus vaan tulla tänne katsomaan. Myynnin esimiehenä voisin tulla sitten illansuussa vähän katsomaan, että jaha, että mitä se Tomi on täällä keskustellut tämän kyseisen toisen Tomin kanssa, ja näkisin tuosta sitten aika hyvin ne tiedot. Voisin laittaa tuosta sitten myyjälle tiedon, että Tomi muista pitää minut ajan tasalla tästä noin. Okei, aika rientää vähän ja otan pieni hörppy kahvista tähän väliin. Niin jaksetaan loppuun asti. Tosiaan hyvää huomenta ja toivottavasti tämä on ollut toistaiseksi ihan relevanttia sinulle. Hyvä webinaariin osallistua, mukava kun pääsit mukaan. Katsotaan tähän loppuun kohden vielä vähän ihan simppelisti aktiviteetteja, miten niitä seurataan, miten esimerkiksi HubSpot CRM:ssä pystyy helposti katsomaan, että kuka on soittanut, miten joku tiimi pärjää, jne. Ja sitten esimerkiksi käymään sitten vaikkapa myyjän ja esimiehen toimesta läpi sitä, että ketkä voisi olla ne seuraavat kohteet, joita sinä, Tomi, lähdet vaikkapa hakemaan seuraavaksi, niin käydään katsomassa.
makrotasolla on hyvä katsoa analytiikka-työkaluja HubSpotissa ja täällä nyt sitten niitä toki löytyy. Keskitytään tänään tämän esimerkin kautta tähän vaikka Sales Team Productivityin tuossa kohtaa ja nyt sitten esimiehenä ja vaikkapa jos olisi se myynnin etäpalaveri, niin olisi hyvä sitten käydä läpi, että hei, että missä me ollaan menty tällä viikolla tuossa meidän myyntitiimissä, että jaha, sähköposteja on ollut tuolla X määrä ja sitten on näköjään taskeja suoritettu ton verran ja sitten kokouksia on ollut tuossa luultavasti onlineissa näin covid-aikakaudella X määrä ja sitten puheluita on ollut pikkasen liian vähän tuossa ja niin poispäin ja niin poispäin. Eli KPIt kehissä tätä katsottaisiin ja tätä pystyy sitten katsomaan yksilökohtaisesti tai sitten tiimikohtaisesti Suomi versus Ruotsi, vertikaali X versus vertikaali Y, ja tuossa näkyy sitten vähän sitten eri henkilöiden tilanteita. Ja voidaan katsoa sitten, miten meillä on pipelineissa mennyt, kuinka paljon diilejä on luotu, miten siellä on niille käynyt, ja vaikkapa sitten tosiaan sähköposteja, että saadaan raportoinnissa selville semmoinen kokonaisnäkymä, että missä me mennään ja miten se meidän myynnin velositeetti toimii, kuinka tehokkaasti ja millä energiamäärällä ollaan liikenteessä, vastaako se tavoitteita. No nyt sitten vielä toinen juttu on tietysti se, että meillä on esimerkiksi meidän myynnin palavereissa, kun me etänä niitä vedetään, niin että meillä on selkeät näkymät, ja HubSpotissa me voidaan sitten tallentaa tänne erilaisia näkymiä, mitä me sovitusti käydään läpi sitten siinä vaikkapa viikkopalaverissa. Ja hyppään tänne takaisin, ja nyt HubSpotissahan, niin kuin kenties tiedät, jos olet käyttänyt alustaa, niin täällä on tämmöinen filtterointi-idea. Mä voin tästä nopeasti vaikkapa selvittää, että mites nämä, jotka minä omistan täällä meidän alustassa, missäs he ovat, ja näin mä saan filtteroitua Tomi-nimisen myyjän kaikki liidit sitten tähän. Mä tallennan tuon filterin, mä otan vielä tuosta toisen tonne, ja ei mennä mihinkään korttiin hirveän tarkkaan sisään, mutta voidaan ottaa life cycle stage, ja otetaan vaikka tuosta nyt sitten markkinointikvalifioidut liidit, eli eivät ole vielä myyntiprosessissa, mutta käytännössä mä oon jossain vaiheessa nämä löytänyt ja merkannut itselleni, ja näitä mä voisin lähteä sitten jollakin tavoin sitten pommittamaan. Nyt mä voisin valita tästä sitten esimieheni kanssa yhdessä verkon yli ihan samalla tavalla kuin me nyt keskustellaan. Toihan on mielenkiintoinen tuo kyseinen tapaus tuossa ja tuossa ja toi ja tuo. Tai nyt voisi olla hyvä, että sä voisit tällä viikolla vaikka tuosta lähteä heitä pommittamaan, niin luodaan tuosta sulle omin prospektointiin ne juhannusta. Noin. Ja prioriteetti tärkeä, kenelle tulee nakit, ne tulee Tomille, ja tässä voi käyttää tuommoista erityistä vielä jonoa, että mä luon tästä tämmöisen ikään kuin tehtävän jonon näille, mitä mä voin sitten käydä läpi helposti. Siitä lisää sitten joskus tuonempana. Näin mä oon luonut tänne taskit, mä oon nopeasti käynyt läpi, filteroinut ensinnäkin ton näkymän perusteella meikäläisen omistamat liidit sekä sitten, jotka on markkinoinnin kvalifioituja, eli käytännössä eivät ole vielä syystä tai toisesta vielä niin kuin myyntivaiheessa, ja sitten luonut itselleni siitä sitten vähän tehtäviä. Mä voisin mennä tuonne sitten taskeihin tämän palaverin jälkeen ikään kuin vaan käymään läpi sitten nuo äskeiset tehtävät ja hyödyntää sitten sitä prosessia, mitä mä oon oikeastaan tuossa tänään näyttänyt, eli esimerkiksi, että mä rupesin käyttämään niitä sekvenssejä noiden yhteydenottoon. Rikastaisin sitä tietoa ensin toki ja katsoisin, että mikä on tarkalleen se asia, mikä on relevanttia näiden kyseisten henkilöiden kohdalta. Ja mun esimies pystyy seuraamaan sit sitä mun toimintaa sitten reaaliaikaisesti vierestä, mikäli näin haluaisit. Tosin mä toivon, että hän viettää juhannusta ja nauttii siitä, että ei ole niin kuin liian aktiivinen tässä vaiheessa enää viikko. Näin me ollaan nopeasti käyty läpi tänään. Kiitos vaan sinulle, että jaksoit olla mukana, eli katsottiin tuossa vähän, että miten prospektoidaan HubSpotissa, hyödyntään simppeliä yksinkertaista prospektointityökalua, kuinka käytetään sekvenssejä yhteydenottoihin,
kuinka yhteydenoton myötä sitten käytetään playbookeja, eli meillä on strukturoitu tapa keskustella asiakkaiden kanssa läpi myyntitiimin, käydään läpi ne oikeat samat yhdessä todetut asiat, ja esimies pystyy sitten seuraamaan myös siitä keskusteluja läpinäkyvästi siellä CRM:ssä. Ja sitten lopuksi katsottiin vielä vähän noita mittareita, eli tosiaan löytyy vaikkapa myynnin aktiviteettien seurantaa, ja toisaalta sitten selkeitä hyviä näkymiä, miten myyjän esimies, myyntitiimi pääsee kiinni siihen dataan, kaikkeen siihen tietoon, mikä meillä on siellä CRM:ssä, henkilöstä, yrityksestä, diilistä, pipelineista, jne. Ja mietitään sitä etätyöskentelyn prosessia, onko meillä sellainen yrityksessä, koskeeko se myyntiä ja pitäisikö sellaista kenties ehkä luoda, ja sitten jos pitäisi ja se mahdollistaisi parempaa myyntiä ja paremman asiakaskokemuksen, niin kenties sitten pitäisi myös miettiä, että onko meillä työkalut, millä sitä voidaan toteuttaa. Tämä on tätä uutta normaalia COVID-murroksen aikakaudella. Mukavaa Jussia. Moi moi.